just confirmed in the last few seconds, one of the greatest players to ever play the game has rejoined Manchester United. I'll just say I enjoy game. I dribble very well. He's a winner. He's coming back to Man United to win stuff. I'm so happy to be back home. Back where I belong. I like to be part of the history, this club. I've seen the development since he was an 18-year-old kid. The career he had here, he's the greatest player of all time. Worth a shot, Ronaldo goes for it! Oh, glorious goal! Cristiano Ronaldo's first goal for Manchester United. Had a fantastic history with this amazing club. Sit back, watch, admire. This is football of the highest caliber. Ronaldo! Defender's nightmare, and that's why Cristiano Ronaldo. Wonderful goal! He wants to be like me when he's grown. He is a phenomenon. But I ain't finished grown. Ronaldo's my boy. Another day, another dawn. Just tell Keisha. It's Ronaldo, and it's absolutely top draw. Cristiano Ronaldo again. Cristiano Ronaldo, let's fly! Out of this world! Wash away. Ronaldo rocket, I like. Cristiano Ronaldo is the man with the golden touch. Coming home. Cristiano Ronaldon paluu on rikkonut ennätyksiä monilla rintamilla. Manchester Unitedin Instagram-postaus Ronaldon paluusta on noussut kaikkien aikojen tykätyimmäksi urheiluseuran jakamaksi kuvaksi. Klikkauksia yli 13 miljoonaa. Kun ilmoitus siitä, että Edinson Cavani luopuu seiskapaidasta, Ronaldon seiskapaita rikkoi Pohjois-Amerikan ulkopuolisen yhden urheilun fanituotteen päivän myyntiennätyksen 4 tunnissa. Paitoja on myyty jo lähes 200 miljoonalla punnalla. Vaikka Manu ei saa kaikkia paitatuloja, on siirtosumma jo käytännössä tienattu takaisin. Faneja varmasti lämmittää myös se, että hän ei kommentoi palaavansa vanhaan seuraansa, vaan I'm so happy to be back home. Seuraavaksi odotetaan, minkä radion kuunteluennätyksen BBC:n tämän päivän ottelulähetys rikkoo. Kaikkia Ronaldon liikkeitä seurat tarkasti ja myös siitä spekuloitiin, saako hän numero 7-paidan tuolla. Kuten tiedetään nyt, niin Edison Cavani hyvillä mielin luovutti 7-paidan. Hän ei otti oman paidan 2-1. Sunkin pelinumeroa ja pelikaveri joskus Jussi yrittänyt hankkia. No joo, Tyyfi tuli Liverpoolista, tuli ensin lainalle ja se pelasi meille hyvin, että okei, Liverpoolissa on numero 10 ainut, joku ei vissi ole tehnyt maali ollenkaan, mutta sitten se tuli seuraavalle kaudelle, niin se kysyi, että saako sun paidat hän taas kultakello sulmasta ei. Että kyllä mä pidän numeroa. Mitä sä veikkaat, miten rooleja Cavani? Onko se ihan vaan, että vai onko säkin vaihtanut kello omistajan? Eikä Cavani kunnioituksella antanut sen paidan Ronaldolle, tietää miten iso se 7-paita on Manulle. Että kyllä se niin kuin varmasti aika nopeasti selvisi se asia. Kiva. Kaikenlaisia uutisia. Paitamyynnit ovat menneet uusiksi. En tiedä, onko toimittajamme Pauli Loukola ostanut itselleen jo 7-paidan Ronaldon nimellä, mutta ainakin hän on paikalla Manchesterissa. Old Traffordilla on odotettu tätä päivää, kun kuuta nousevaa. Cristiano Ronaldo palaa takaisin Manchesteriin, kaupunki, josta hän lähti vuonna 2009 Real Madridiin. Ja tätä Ronaldo-uutisointi, Ronaldo-saaka on tuutattu oikeastaan Englannista viimeiset 2 viikkoa. Manchester Evening News, paikallinen sanomalehti, julkaisi juuri Ronaldosta 20 sivun erikoisnumeron. Ja Manchester Unitedin Instagram-tili on postannut viimeisen 10 päivän aikana 120 julkaisua, josta 50 on käsitellyt Cristiano Ronaldo, joten se huuma on niin kuin todellinen täällä paikan päällä. Aika ajoin tuossa takana, niin kannattajat tekee kuuluisaa Ronaldon siu
tuuletusta, eli pomppii tuossa takana. Niin ja semmoinen iloinen ilmapiiri on tällä hetkellä täällä Old Traffordilla. Ja totta kai Newcastle on vastassa ainoa joukkue, jota vasta Ronaldo onnistui tekemään aikaisemmalla stintillään Manchester Unitedissa hattu tempun, eikä ja kyllä kannattaja-odotukset on tällä hetkellä aivan tapissa. Ja Viaplayn tanskalaiset kollegani tavoittivat aikaisemmin Old Traffordin sisällä Ronaldon isähahmon, eli Sir Alex Fergusonin. Sir Alex Ferguson, the big topic of today's game, the returning of Cristiano Ronaldo. How do you feel about that? Well, I'm excited with everyone else. I think that it's anticipation all day, and we're waking up in the morning, and I think I speak for all our supporters, it's a great day for United. And I can imagine that you might have something to do with him returning to Old Trafford, is that right? Well, you know, I want people to play their part, you know. I contributed in knowing that really Cristiano wanted to come here, and that was important. And so it worked very well. Is this an emotional day for you as well, seeing Cristiano that you brought here returning? I wouldn't say it's emotional, but it certainly is full of excitement for me, and also relief. A lot of relief, because I couldn't imagine him playing for Manchester City. I don't think anyone could. And that's why we had to make steps to ensure that he came here. And the club then followed in very well and spoke to the Glazers, and, you know, it was done. And what can we expect from Cristiano and his return and being here the next couple of seasons? Well, I think the impact will make it be for the young players in particular. And the impact he'll get from the fans, of course. And, of course, he's got experience to handle the occasion. So it should be a great day. Thank you. Thank you so much, Alex. Thank you very much. Thank you so much. Okay. Thank you. Sir Alex Ferguson, jos joku vielä epäili, että olisi ne vaan lehtihuuhe, että hän oli vähän näppinsä pelissä tuossa Ronaldo takastulemisessa, niin ei ollut. Näinhän siis meidän Viaplay-kollegoille tänään Old Traffordilta. Ronaldo on tänään avauskokoonpanossa, ja se suuri kysymys, joku mekin kuultiin täällä studiossa, että hän palaa Old Traffordille, on se, että miten hän sopii ja sovitetaan tähän joukkueeseen. Niin, siis tulee ehdottomasti ysi paikalle täydellisessä maalitekijäksi. En usko, että pallottomana tulee tekemään hirveästi töitä, mutta mä uskon, että silloin kun se on pallottomana, se silti hakee niitä paikkoja, niitä tyhjiä tiloja, että sitten kun se Manu voittaa sen pallon, niin se on heti käytettävissä vastahyökkäyksiin, että se kyllä pitää varmasti ne puolustajat hereillä siinä, että ei kumminkaan topparit uskalla lähteä hirveän paljon sieltä ylöspäin, että kyllä se niinku pitää katsoa, vaikka sillä ei ole palloa Manulla. Manchester Unitedin avauskokoonpano tulee tässä, jossa on paljon puhuttu siitä, että Pogba on joutunut vuosien verran kantaa paljon harteilla kalleimpana hankintana, niin voisi kuvitella, että vähän kevenee hartiat nyt tämän myötä. Silläkin vaikka varmaan jalat painaa aika paljon, että onko tämä viides peli nyt Pogballe 14 vuorokautta, ja pelasi kaikki maajoukkoja ennen sitä Bruno Fernandes alapuolella. Toki on paljon puhuttu tästä, niin kuin itsekin puhunut siitä, että miten Bruno on pelannut, kun rooli on ollut, tai kun on pelannut kimpassa Portugalin maajoukkueessa, ei ole välttämättä natsannut ihan hyvin, mutta sitten taas kun katsottiin vähän, niin rooli on ollut Portugalin maajoukkueessa vähän erilainen. Ei ole saanut pelata roolin niin, takana, niin, siinä vaan kaukana oikealla alempana. Kyllä, juuri näin, ja tämä on niin kuin mielenkiintoinen sitten taas nähdä, että miten nämä kaksi, ja totta kai niin kuin rooli jossain sanoi, että on täysin eri joukkoja, mutta onhan siellä Varane ja tietysti niin kuin, muitakin, kenen kanssa on pelannut aikaa. Greenwood, Wan-Bissaka, nyt tullaan heidän laidan kautta. Greenwood, laukaus lähtee, pallo kimpoilee ja tulee suoraan Cristiano Ronaldolle. Ja Manchester United saa avausmaali tehtyä ja maalitekijänä tuttujen tuuletusten myötä. Cristiano Ronaldo, hetki ennen taukovihellystä. United iskee. Ronaldo on sen maalinsa tehnyt. Kerroin hänen osumalleen oli kohtuullisen pieni, mutta se tapa millä se tulee. Newcastle ei ehkä tätä takaiskua ansaitse.
koko nelivitonen huomioiden, mutta Mason Greenwood pelaa tilannetta loppuun saakka. Hänen laukauksensa kimpoilee, Woodman ei saa palloa haltuun ja Cristiano Ronaldo, hän kipaisee pallon sisään. Aina se maalin ei tarvitse tulla kauniin yhdistelmän myötä. Nyt Woodman isona osallisena tässä maalissa. Pallo kimpoilee, on siinä pieni kimmoke ehkä Kieran Clarkin jalkaan, mutta Woodman ei ole riittävän tarkkana, ei ole riittävän terävänä tilanteessa. Sitä vastoin Cristiano Ronaldo on siellä, mistä hän näitä maaleja on tehnyt ennenkin. Se on Valioliigamaali numero 119. Pogba. Shaw. Ei ole Newcastlein puolustus ehkä ihan valmiimmillaan. Cristiano Ronaldo kääntää laukoon ja iskee pallon maaliin. Freddy Woodmanin jalkojen välistä portugalilainen iskee toisen maalinsa. Eikä siinä pääse vieraat tuota tasoitustaan juhlimaan montaa minuuttia. Nyt oli sitten Unitedia parhaimmillaan. Cristiano Ronaldo iskee toisen maalinsa tänään ja isännät johtavat 2-1. Jos avausmaali tuli vähän halvalla, niin tämä on jo sitten parempaa tekemistä. Newcastlein puolustus ei ollut valmiina ja se näkyy karulla tavalla. 2-1 taululla. Cristiano Ronaldo. Tänään hän ei ole ollut hermostunut kentällä. Täältä tilanne lähtee liikkeelle. Varaan avaa. Fernandes pudottaa. Ja tästä Pogba, Shaw. Shaw odottaa ja kuin merkistä. Cristiano Ronaldo lähtee liikkeelle, Isaac Hayden ei saa miestä kiinni ja Freddy Woodmanin jalkojen välistä. Taika säilyy, Newcastlein verkkoon on tänäänkin isketty 2 maalia. Luke Shaw kirjaa tästä syöttöpisteen itselleen, oikealla pallo mukaan, suojat ylös, laukaus längistä sisään ja 2-1, ei se enempää vaadi. Otettiin kauan Ronaldo tuloa ja olihan se mahtava. Eihän siis niin 36-vuotias 2 maalia taas, mihin aikoihin tehtiin 1-0-2-1, kaikki tärkeimmät maalit. Et siis niin kuin, aivan mahtava. Ei niin voi oikein sanoa mitään muuta. Ikävä, että Pogba jää vähän, siis mua se ei haittaa, että se jää vähän varjoon nyt tänään, mutta no, hänellekin 2 syöttöä ja oikeasti niin kuin 2 viimeiseen maaliin ja hienoja suorituksia. Joo, Pogba enemmän maalisyöttöä koko viime kaudella yhteensä. Mutta Ronaldo, kun mennään, niin kuin Jesse osui naulan kantaan, tärkeät maalit. Ne ei ollut mitään niin kuin, tiedätkö, kosmetiikkamaaleja, vaan se oli tärkeä 1-0 ja sitten se 2-1, kun Manu oli vaikeuksissa. Oli.